Joo, nyt pääsee. Tää Vevori Idiuktio lämmitin. Tosi toimii. Toimii. Tässä on hyvä, kun tässä on näitä erilaisia, niin kokeillaan vaikka tällä sitten. Noin. Taistellaan. Joo, todi. Hyvä peli. Sauhu nousee. Niin, sauhu nousee. Että mulla on, video, kun tää esittelen tän, niin pääsette sitten ostaa, jos haluatte mun alennuksen. Joo, tässä kun on näitä pyöritettäviä, niin pyöritettiin tuohon nyt sopivasti toi yksi sinne vaan työntää ja sitten se lukittuu, kun kääntää. Se oli auki. Joo. Niin pääsee sitten liipasinta vaan. Katsotaan kuin äijien käy. Äkkiä alkaa niinku sauhu nousee. On kyllä hyvä pitää Weborin tuote. Mä oon tykännyt itse kolla. Hyvä ritinä käy, kato. Alkaa tavara sulaa ja saa sitten putsattua ja laakerin. Tää on rasvat. On kova kone. Ja muistakaa suojalasta. Joo, ja mäkin ostin Milwaukeen nämä naarmuuttumattomat lasit, niin pitäisi olla hyvät. Mutta me ruvetaan koputtelemaan taas.